Moikka! Tänään on lauantai. Mä oon nyt tässä laittanut itteni valmiiksi. Laitan hiusöljyä ja hiuslakkaa. Ja sit mun täytyykin jo juosta sporaan, koska mä oon menossa lounaalle kahden mun koulukaverin kanssa. Ja koska mä oon tämmönen aika optimisti, niin mulla on taas kamala kiire. Mun täytyy niinku 4 minuutin päästä olla ulkona. Mutta kyllä mä kerkeen. Siinä mulla on kans tänään illalla kahden mun kaverin valmistujaiset. Niin mä menen sinnekin. Mä muuten kävin kampaajalla toissa viikolla ja leikkautin mun hiukset. Nyt on vähän lyhkäsemmät. Meillä oli eilen illalla semmonen työpaikan piknik tuolla Tervasaaressa. Ja siellä oli kyllä ihan superkivaa. Mut siis se meni kuitenkin siihen suht myöhään. Ja sitten meni nukkuu tyyliin vasta joskus. En mä tiedä lähempänä yhtä. Mut silti mä heräsin joskus ennen 7, kun jotenkin kun töihin on tottunut heräämään niin aikaisin, niin sit jotenkin se rytmi näköjään pysyy viikonloppunakin. Vitsi, täällä on kyllä niinku ihanan lämmin. Täällä on varmaan kuin 25 astetta tai jotain. Mä en edes tiedä, mut kunnon helle. Kiitos. Eiköhän. Me otettiin nyt meidän alku drinkit. Onpa nätin värisiä kyllä. Me saatiin nyt meidän pääruuat tähän. Otettiin vähän lisää juotavaa ja ai että, sillä on mukavaa. Mä otin pääruuaksi tämmösen, mikä tää oli, hernerisotto. Ja sit siinä on kans parsaa. Näyttää kyllä hyvältä. Ja vitsi toi näytti hyvältä toi. Mikä tää oli? Tiikerin rapupasta. Ja sit joku, mikä se oli? Harissa vai kastike? Niin. Ihan sairaan. Tosiaan, lopeteltiin meidän ruokailut tossa äsken ja oli ihan superhyvää ruokaa. Ja muutenkin toi oli tosi kiva paikka. Ja nyt mä ajattelin, että vois vielä käydä jossain. Tai jotkut juomat ja semmoista. Mä tulin nyt ihan vaan nopea pyörähtää kotona. Mä yritin vähän korjaa mun meikkiä, koska oli aika kuuma tuolla ulkona äsken, mutta siellä on taas kuuma, kun menee ulos, niin turhaa tässä nyt ottaa liikaa stressiä tästä. Ja nyt mä lähden sinne mun vähän kaverin valmistujaisiin. Sieltä mä en varmaan nyt hirveästi mitään kuvaile, koska niin, ne ei ole mun valmistujaiset. Niin muuten sitten mä ajattelin jatkaa tätä vlogia huomenna. Itse tää on tää meidän asunnon pimein käytävä tässä, mutta mä nyt pidin nämä samat vaatteet. Tää on Zaran toppi, tää on tämmönen niinku neulekangasta, mun mielestä tää on tosi kiva. Ja sit tää hame, tääkin on Zarasta. Niin, nää onkin tämmöset mukavat vaatteet ja ihan tällei villaboset, koska mä uskon, että siellä on sisällä kans aika lämmin sitten, niin joo. Nytten on seuraava päivä, eli sunnuntai. Mä en tosiaan eilen kuvannut sieltä valmistujaisista mitään, mutta oli ihan superkiva ilta kyllä. Oli kiva nähdä kavereita. Siellä oli semmosia kavereita, mitä mä en nähnyt pitkään aikaan, yli vuoteen, niin oli ihan tosi kiva nähdä. Ja nyt me ollaan lähdössä Juhanin kanssa Suomenlinnaan tänään. Kello on yli 12. Me herättiin tänään joskus 8 jälkeen, tai olisi ehkä jo 8:30, kun joku soitti meidän summeria. Se oli vähän ikävä herätä kesken unien semmoiseen, kun olisi halunnut nukkua pitkään. Mutta mä muuten tilasin uusia ihonhoitotuotteita. Mä haluan jo pitkään kokeilla näitä tämmösiä, kunhan tarkentaa, näitä Ole Henriksenin ihonhoitotuotteita. Niin mä ostin semmoisen niinku paketin, missä oli nämä kolmena vähän tämmösiä niinku pienempi kokoisia kuin ne täyskokoiset. Niin on just kiva testata. Tässä on seerumi, sit tämmönen geeli, kosteusvoide, sit tää, tästä mä olin niinku eniten innoissani, tää tämmönen, niin tää pitäis auttaa tosiaan tummin silmäalusiin, ja mulla on luonnostaan tosi tummat silmäaluset, ja nyt on vähän turvannukki, niin joo. Mä en vielä osaa sanoa oikein mun mielipidettä näistä, kun mä oon käyttänyt vasta yli 2 aamuna näitä, mutta vaikuttaa ihan hyviltä, mutta nämä on aika kalliita, että mä tilasin nää, niin nää oli alennuksesta yli joku
30%. Niin se oli ihan kiva. Eilen kun me oltiin siellä terassilla syömässä, niin mä onnistuin vähän polttaa mun selän. Mä kiireessä laitoin aurinkolasit vaan, niin näköjään se ei mennyt ihan niinku niin hyvin kuin olisi voinut. Ja sitten musta tuntuu, että se mun aurinkorasva oli kanssa tosi vanhaa, yli 2 vuotta, niin mä astin nyt uuden aurinkorasvan, niin ei ainakaan pala. Mä pakkailin tänne nyt mukaan pyyhkeen, aurinkolasit, tuossa on maskeja. Sitten mä otin bikinin yläosan, jos mä haluan laittaa sen päälle siellä. Ja hiusharja siellä on kans. Ei kai muuta sitten. Ja sitten meillä on kans evästä mukana. Täällä on kyllä tosi lämmin, mut onneksi yleensä siellä Suomenlinnassa sit vähän niinku tuulee, niin siellä on ehkä silleen ihan suht miellyttävä sää. Me ajateltiin, että me käydään tuosta pupusta ostaa salaatit mukaan sinne niinku lounaaksi, ja me käydään nyt ensin hakemaan ne. Siis täällä on ihan todella kuuma. Tuntuu, että täälläkään ei tuule yhtään. Nää on varmaan ihan hiessä. Mut me yritetään nyt etsiä joku paikka, mihin käydään istumaan ja syömään noi meidän salaatit. Siis tuntuu melkein kuin olisi jossain ulkomailla, kun oikeesti niin lämmin. Mut ei pidä nyt valittaa, koska harvoin on niin kuin näin lämmin. Niin pitää nyt yrittää nauttia. Jäädään tähän. Laitetaan tähän pyyhe. Nyt kelpaa kyllä kylmä nokko. Mä en itse asiassa maistanut tätä makua. Tää on kai silleen suht uusi. Tämmönen mango. Sitten salaatti. Mä otin tämmösen salaatin, missä on niinku lohta ja jotain muuta semmoista. Juhan otti, mikä tää oli, kanaseessar-salaatin. Oli hyvää salaattia. Joo. Nokko oli kans hyvä makuinen, tää mango. Mä kävin tossa nopee vessassa ja vaihoin mun topin tähän mun bikinin yläosaan. Niin ehkä tää on vähän kevyempi. Ja ainakin nyt sitten tulee tasaisempi rusketus tähän näin. Meillä on täällä vielä vähän vesimeloonia. Ihan hyvä kyllä syödä kans jotain tämmöstä niinku nestepitosta. Ja sit vähän ananasjaffaa. Onko? Me lähdettiin nyt kävelee poispäin tosta, mistä me äsken oltiin, ja me kävin nopeasti taas vessassa vaihtaa nyt tän topin päälle. Nyt me varmaan kävellään vähän tonne takaisinpäin ja sit voisi ostaa jotain jätskiä ja vähän lisää juotavaa. Täällä on ihan tosi paljon noita tommosia hanhiperheitä. Tai en mä tiedä, onko ne jo hanhia, mä luulen. Onko ne jo hanhia? Oi, ihanaa, kun tässä on vähän pari joo. Me käytiin ostaa tuosta pehmikset ja novellet. Mä olisin halunnut ihan vaan pullon kylmää vettä, mutta sieltä oli vesi loppu, niin piti jotain pissyä. Mutta nyt me lähdettiin kotiin päin täältä. Jotenkin väsyttää tosi paljon, kun ollut niin kuuma. Just äsken meni se spora, millä me ei pitänyt mennä, niin pitää ottaa tässä seuraavaa, mutta me jätin tähän kulman taakse seisoo, kun tässä vähän varjoa. Oli kyllä ihan superkiva päivä tänään siellä Suomenlinnassa, mutta jotenkin kun monta tuntia oli siellä auringonpaisteessa, niin nyt väsyttää ihan kauheasti. Mä haluan vaan kotiin ja isollasin kylmää vettä. Ja täällä on vieläkin 26 astetta ja huomennakin näyttäisi 28 ja ei, huomenna on 27, sitten tiistaina taas 28 ja aika lämmintä. Nyt on maanantaipäivä, kello on yli 5. Mä tulin vähän aikaa sitten töistä. Naama ihan hiessä, koska tuolla on ihan järkyttävän kuuma, yli 30 astetta. Ja täällä sisälläkin on joku 27. Eilen tää video jäi nyt vähän kesken, koska siis jotenkin kun me tultiin kotiin ja oli koko päivän ollut siellä ulkona, niin mä olin jotenkin ihan superväsynyt. Mä loppuillan vaan katoin telkkariin ja söin karkkiin ja olin sohvalla. Mä aloin tästä tekemään itselleni nyt päivällistä, niin mä syön nopee
Ja sitten mä ajattelin, että mä haluaisin käydä tosi paljon katsoa jotain alennusmyyntejä, koska mä jotenkin edes tajunnut, että ne on jo alkanut, niin mä ajattelin, että vois käydä katsoa, vaikka en mä tiedä. On nyt jotenkin niin kuuma, niin tuntuu, että ei mitään energiaa mihinkään. Mut koska kello on jo 5, niin mä yritän tässä nyt mahdollisimman nopeasti päästä lähtee ja näin. Siis mä äsken raahasin ton näytön ja sitten tuossa on näppäimistö ja hiiri. Niin etätöitä varten, mut siis tuolla 30 astetta lämmintä, niin voin sanoa, että tuli pikkusen kuuma, kun noita raahas tuolla. Mä paistan tässä vaan jotain tämmösiä herneproteiinipihvejä. Niin tämmösiä. Mun ruoka on nyt vaan tämmönen niinku salaatti. Tuolla alla on pastaa. Sitten ihan perussalaatti, kuin tomaatti, fetaa. Sitten oliivii. Ja sitten mä pilkoin sen kasvisvihvin tohon päälle. Mä ajattelin tehdä huomiseksi evääksi kanssa tämmösen samanlaisen, niin mä paistoin samalla jo 2 tommosta pihviä. Siis vitsi, tuolla on ihan kauhea ruuhka ja oli ihan super pitkä jono tänne sovituskoppeihin. Mutta mä nyt sovitan tässä niinku muutamaa juttua kuitenkin. Mä kävelen nyt kotiin. Oli ihan kamala reissu. Tai siis mä muistan, minkä takia mä yleensä ostan vaatteet niin kuin tilaamalla netistä, koska siis varsin toi Zara, niin siellä oli hirveä kaos ja kaikki vaatteet oli ihan sekaisin. Ja sit siellä tosi paljon piti jonottaa. Ensin piti jonottaa kukkariin ja sit piti jonottaa kassalle. Niin mä kerenin edes käydä missään muualla, kun nyt niin kaikki menee kiinni jo. Ja sit siellä oli myös tosi kuuma. Mutta sain ostettu kuitenkin 2 juttuun ja ne oli ihan kivat, niin olisi nyt ehkä sen arvosta kuitenkin. Mä voisin vielä nopeasti näyttää, mitä mä nyt ostin. Tää on tosi outo, että mä ostin niinku 2 vihreätä vaatetta, koska yleensä mä käytän niinku neutraaleja värejä. Mä ostin tän neuleen. Mä näytinkin tän jo siellä mun päällä. Ja sit mä ostin tämmöset shortsit, mutta ne niinku näyttää edestäpäin hameelta, koska tässä on niinku tämmönen etukappale. Niin mä ajattelin, että tämmönen voisi olla kiva just jonkun. Mulla on jotain semmosia vaaleita, kropattuja toppeja ja teepaitoja, niin semmosen kanssa valkoisia tai sitten jotain muuta vaaleita. Se semmonen peikerin värinen hame, mitä mä kanssa sovitin, niin se oli kiva, mutta siis se oli ihan superlyhyt. Niin kun se loppui just tyyliin siihen, mihin mun peppu loppui, niin en mä voinut semmoista ostaa, vaikka se olikin muuten ihan kiva. Mutta en vois voinut käyttää sitä oikeasti missään. Mut hei, mä ajattelin nytten lopettaa tämän mun todella hiikisen vlogin ja mennä kylmään suihkuun ja sit pikkuhiljaa nukkumaan. Mut joo, musta mä oon nyt tässä joka päivä tässä videolla on valittanut siitä, että kun on kamala hiki, kun on niin kuuma. Vaikka siis suoraan sanoen mä rakastan tätä säätä, mikä siellä nyt on. Siis se on ihanaa, että on niinku oikeesti lämmin täällä Suomessakin. Tuntuu melkein kuin olisi jossain lomamatkalla. Mut kiitos kun sä katsoit tän ja nähdään taas seuraavassa videossa.